Dennisistä ei ole minkäänlaista havaintoa. Kukaan ei tiedä mitään. On vaan tämmöisiä tarpeettoman tuntuisia keskusteluita, jotka ei johda yhtään mihinkään. Joku Herran Jumala, oikeesti. Entä sinä? Puhelimessa puhuvat tyyppi. No mä mietinkin, tää risteys on varmaan tämmönen kohta, että sitä pidemmälle et mene. Vastauksen on löydyttävä täältä. Miners Day Memorial Plaza. Tää on tämmönen hyvin epäilyttävä näköinen pakettiauto. Drugstore. No sit varmaan mennään sinne. Paikallinen 7-Eleven. Mä just satuin katsomaan yksi päivä videota, missä joku kävi vaan keskellä yötä 7-Elevenissä Amerikassa, ja se vaan ajeli koko yön yksin niin kuin Los Angelesissa. Tuli vaan semmonen fiilis, että ihan kuin olisi itse siellä. Yo, get out the way! Wow, mikäs? Sorry, man. Sorry about that. Yeah. Semmonen finninaamainen teini. Käyttäydy. Miksi sä oot tollanen? Onko vähän vaikeeta tämmöisessä pikkukylässä? Nykynuoriso be like. Katsotaan sitä paheksuvasti. Kathy and Hugh were both at the wake. I should talk to them. Okay, Kathy. Still here after all these years. She followed Nick to Basswood, but never liked it. Me puhutaan ensin varmaan sitten tänne suuntaan, kun sillä oli asiakas. Alright, Hugh. Tavattiin eilen. Muistat varmaan minut. Ah, Samuel. Sorry about Richard. He's always a little on edge. Se oli Richard se teini. Yikes. I was afraid you'd end up like your friend. You were quite inebriated. Joo, mulla on vaikuttava krapula. Yeah, and I have quite a hangover to show for it. Not my finest hour. I would say not. After your barroom brawl, I did my best to prevent you from following that other man outside. And I tried to get you to hand over your keys, but you would have... Annoit mun ajaa motelliin. Sorry about that. The man I had a fight with, Dennis. Have you seen him today? Seen him? No, can't say I have. Thanks anyways. That article you wrote, it's done this town a lot of good. Entä joku uskoo muuhun, mutta haluatko kertoa miten? How do you figure? The mine was a band-aid on a torn artery. Sometimes, doing what is unpopular is still the moral choice. You probably Eli mä tein oikein. I'd offer you something for that hangover, but I find in some cases, time is the best medicine. My mom used to say that all the time. Now she only says it a lot. Sounds like a wise Aika on paras Listen to her krapula. advice. Now you have a good one, young man. Was there anything else you needed, by the way? Pitäisikö me kysyä, miksi se muutti tänne? Miksi se muutti tänne? Miksi se osti tämän Parmasyn, eli apteekin? Miksi se on täällä? Kerro kaikki. I have to ask, why move here, of all places? You know, here, Basswood. A blink and you miss this town. People move out of Basswood, not in. The town I used to work in had 100 other pharmacies in it. Haluat henkilökohtaista palvelua. Tarjota siis. You don't get to know anyone ever. Plus, if I'm being honest, I always imagined I retire in a small mountain town. Samuel, I saw you talking to Walter. Can you ask him something from me? Okay, of course. Sure thing. What is it? I knew I could count on you. Ehkä tää palvelus the muistetaan. Basswood jungle could run a piece about me. Oho. You see, some of the older Eli sen folks lehden see me pomolle as an Walterille outsider pitäisi puhua. Can't say I'm Ehkäpä surprised. joku I'll kehuartikkeli try to tästä remember to ask uudesta next time I talk apteekkarista. to him. I really appreciated the chat, but I'm afraid it's time I get back to work. Do come see me again. Okei. Okay. No mites Tara? Onks Dennisin näkynyt? Mä joudun kysymään jokaiselta. Here to pick up something for your condition? Kaikki. I have a condition. Yeah, the one that makes you the way you're always so you. It's all right, of course. What? I won't tell anyone. I How's think it silly I that- might actually have leaky gut.
It's where your intestines starts to dissolve and your half-digested food starts to leak out into your blood. Ei kuunnella. Why not ask the pharmacist? And let him know I might have something like that. Ew. Come He's basically a on. stranger. Ja kysyt multa Have you neuvoa seen sun Dennis? leaking gut. I saw him yesterday. We exchanged pleasantries. At the wake? Oh, I saw you too. Given his condition yesterday, he might have come in here. You walloped him. Why not ask the pharmacist? I'll just check the internet when I Servasit mut get just. home. It'll tell me what to get. Joo, se on hyvä. Googlaa ne vaivat. Äläkä Nice. kysy apteekkarit. Talking to you, Tara? Was it? Nämäkin välit tulehtuivat. Power wheelchair. Voitaisiin ostaa sille meidän eksän isälle lahjaksi. Okei, Kathy. Voit sä auttaa mua nyt, kun ei ole asiakasta? Please kerro, miss Dennis. Hey, Kathy. Oh, Sam. What can I do you for? About the Wake. Meillä oli kyllä eilen vähän kivinen alku, rocky start, niin kuin englanniksi sanotaan. Voidaanko me vähän niin kuin yrittää perata tätä? Ehkä se sit auttaa meitä, jos me perataan tämä keskustelu. So, the wake. None of us were on our best behavior. Nick would have been happy you showed up, no matter how anything else went. I left early myself to go check on Joan. She was sad before last night, but after she saw you, heartbroken. You're supposed to be her godfather, but whatever you said to her, I didn't mean... if that's what happens when she's around you, maybe just stay out of her life. Sorry. Me ollaan jo niinku I know it's not your sujut sen fault, but Joanin kanssa, I mutta just don't. I don't know what to do with her. She's my daughter, and I feel like I'm losing her. I gotta go. on Boss lapsi sees me vielä. John instead of working. I'll Okei, nää on feel ärsyttäviä nearful. kaikki nää. Sustakaan ei ollut mitään apua. No one in here was much help. Kuka mua voi enää auttaa ihan oikeesti? Hiking is an Jesus. activity best done alone on a Sunday afternoon. Siis. Come on. Kukaan ei voi auttaa mua. Mä joudun keskustelemaan puolen kylän kanssa. Pakko sanoa, että tämmönen on tosi raskasta. Jos mennään vaan tämmösen spaceship ride. 50 sentillä saa 1 minuutin eskapisma. Ja sen nyt suomentaisi. Välillä on vaikea suomentaa sitä. Aha! Now, I can't just have you hanging around here all day like a ghost. It's a free country. Hey, Jaha, sieltä don't se give me löytyy. that. People have been complaining, so don't let me see you here again. You fascist. What you just... I'm just doing my job. It's nothing personal. Looks like you're not the only one who started off on the wrong foot today. Sorry you had to see that. Some people you just can't reason with. Mä luulin, että toi on Dennis, näytti siltä. You're still in town. Seen Dennis today? You haven't seen Dennis today, have you? Why are you looking for him? I wanted to apologize for last night. I'll just stay out of his way for a day or two. I heard you messed up Dennis pretty good last night. I'm not judging. His head's full of smoke. Takes a while to clear it out. Okei, kuka toi on? That person you were talking to? Joka nojailee seinään. A lost soul. Vagrancy isn't a crime, but loitering and trespassing are. I try to be understanding, polite, but Understanding it's and hard polite. when no one is polite back. People call you pig or Okei, fascist cut just short. for doing Meillä your ei ole job. aikaa tähän. Declan, I've got places to be. Right. Don't need me gabbing at you all day like I was Christina or something. Siis kaikki te ootte vähän niinku se saakeli Kristina sieltä kahvilasta. This town don't always respect the things you do. Trust me, I know. I don't want to keep you, officer. Have a good day. Keep your nose clean. Nyt tulee joku tekstari. Really would like to talk if you're still around. Anna, mä kävin siellä kahvilassa, mä en nähnyt sua. Anna, mä en nähnyt sua siellä kahvilassa, sä huijaat. Miksi sä aina Mietitään myös Dennisiä. Loppuuko vaihtoehdot, missä se voi olla?
säilyisi välikin. Mutta kun välillä, tai siis en mä usko, että kaikkien noiden haamojen kanssa ne välit säilyisi, jos mä niiden kanssa keskustelisin loppuun asti. Se olisi vaan mulle semmoista, että ja joo, sanoit mulle ehkä näin vähän lisätietoa jostain, mikä ehkä, jos hyvin käy, niin siitä voi olla mulle iloa myöhemmin, mutta niin sä vaan veit mun aikaa, niin en mä tiedä. Tuntuu, että nämä kaikki asukkaat täällä jotenkin, tai siis niin haamot on tosi merkityksettömiä. Voi niistä olla kyllä hyötyä ja varmasti onkin jossain kohtaa, mutta tällä haavaa, niin se tuntuu, että ei. Me ollaan katsottu mun mielestä kaikki paikat, kaikki ihmiset. Ainoa mitä me voidaan tehdä on nyt mennä sinne kahvilaan takas juttelemaan sen Annan kanssa, joka on se minun ex, jota kosaisin aikaisemmin. Ja nyt se laittoi meille tekstarit tosiaan. Mä oon täällä kahvilassa koko päivän ja nyt se on tossa. Sä et ollut täällä, mä vannon, sä et ollut täällä aikaisemmin. Mutta me mennään nyt juttelemaan sen kanssa. Sam! Glad you came. Of course. I said I would. Ei me kyllä luvattu eilen, me sanottiin, I että ehkä. be glad about it. Noniin. Ihan sama, mitä sä nyt kerrot, niin... I hear you got in a fight after I left the wake? Joo, more of a scuffle. It was Ei mitään really suurta. more of a scuffle than a fight. A bit of tit for Tiedätkö tat. missä Dennis? Oh, well, if it was just a bit of friendly fisticuffs. Yeah, I don't know if I could call it friendly. You haven't seen Dennis today, have you? Why? Afraid your powerful blows laid him up? So, what are you working on? I'm working on an article on how nature does its best to reclaim the land after a strip mining operation. Jaha. Why are you looking for Dennis? I can tell something has you spooked. I can always tell. Go on. Tell her. You could honestly use a non-imaginary person to confide in. She might slow me down. Or try to involve the cops. She might do those things, yes, or she might be someone who you can trust, who can help. Okei, iso päätös. Halutaanko me kertoa sinne, mitä tapahtui niinku oikeesti? Vai salata se? No, mun mielestä meillä ei mitään hävittävää, jos mä kerron sille vaan. Vaikka se tietysti voi olla silleen, että hei, wow, toi ei ole not cool, mutta mun mielestä ei tunnu siltä, että tää painaa ihan hirveästi vaakakupissa, jos mä kerron. Tää nyt jotenkin, mä vaan mietin, että tässä on näin lainausmerkeissä iso päätös, ihan, että onko täällä oikeasti tosi kauaskantoiset vaikutukset, mutta me ei olla edes yhdessäkään eikä mitään, ja ehkä se voi auttaa mua. Ja se selkeästi, meillä on hyvät välit. Joo, kerrotaan, kiitos. Chattikin on samaa mieltä. I woke up today and my shirt was covered in blood. Blood? What happened? I don't know. Last night, pills and alcohol mixed. It's all a blur. That's why I'm looking for Dennis. Have you tried the Basswood Jungle? He likes to work weekends. Mä kävin sen ovella äsken. No, not yet. I'll do that right now. Sam, is there anything I can do to help? Ja Nah. I'm just gonna do my own thing. saman tien pois. Sam, what have you done? Oh, se otti sen paljon smoothimmin kuin mä oletin. Tai pelkäsin. Hyvä. Anna onkin ihan hyvissä, huolimatta siitä, että meistä ei nyt tullut ikinä mitään. Ei valittamista toistaiseksi ainakaan. Meidän täällähän on uusia tyyppejä. Walter. Hello. Sä oot se, mille mun piti sanoa siitä apteekkarista juttuja muun muassa. Samuel, my young soul, are you still haunting this pallid town? Oot kyllä tommonen hymyilijä. Okei, mennäänkö suoraan asiaan? Have you seen Dennis? Walter, you haven't seen Dennis today, have you? Can't say I have. I hear you got into quite a tussle. Quite the tussle. Quite a tussle. Nothing other than that? You should try the Basswood Jungle office. I've known him to go in on Sundays. He may be a prickly pear, a very prickly pear, but he's dedicated. If he says something will be done Monday, come the devil or come the rain, it is. I'll keep that in mind. Thanks. You know, I'm glad I ran into you. If I may bend your ear for a moment. I've been thinking Okay. about age. No Life, niin. the turn Nyt of kuunnellaan the- sun jutut. No one gets sharper with age. When do you think it's time to hang up the saddle?
No sun pitäisi ripustaa sun satulat, eli vähän niinku luovuttaa, ennen kuin sä tulet liian vanhaksi, tai kun sä et pysty enää, no, when you can't ride anymore. Tee sitä, mitä rakastat loppuun asti, on ehkä se, mitä mä yritän hakea tällä takaa. True cowboy rides until the last day they can ride. I had a feeling you'd say that. I have a lot to think about. Thank you for your ear, but soon I must abscond. Sunday lunch with Mother is sacred. Call on me anytime, young Samuel. Anytime. Ei ehitty puhumaan vielä siitä, että olisiko se voinut vaikka antaa töitä sille. Tai siis antaa palstatilaa sen lehdessä sille apteekkarille. Okei, no täällä on ihmisiä. Niitä Joel Lopez on siinä. Se on se, jonka kanssa oli vähän tilanne päällä siellä. Entrance. Lukossa varmaan. Totta kai. Sitten meidän pitää mennä tuosta sivuovesta ja ne tyypit istuu siinä edessä. Tästä tulee semmonen kiusallinen kohtaaminen. Ja... My. Look what we got here. Te ette nähnyt mua äsken. Is that Sam Higgs trying to get back in a newspaper game? I thought you got the message last night. Of course, it was hard to tell, considering you let Declan do your talking for you. Look, fellas. You know, Basswood can be a dangerous place. Well, so maybe consider just getting before something bad happened to you. I'll be gone soon. Mä lähden ihan pian. Hän on täällä pilaamassa teidän elämää. Trust me, I'll be out of here as soon as I can. Toi poliisikin on tuolla toisella puolella tietä, niin ehkä te ette nyt halua. Good. Declan's right down the street. Watch yourself while you're in Basswood, because we'll be watching you. Sitten noi kaivosmiehet on myös jotenkin sen Nikin kohtalon takana. Se oli tekemässä jotain. Me kuultiin, että se oli siellä baarissa yksin tietokoneen kanssa ja jotain muistiinpanoja ja muuta. Me tullaan varmaan löytämään ne ja niin poispäin. Tässä on jotain mätää nyt taustalla, joka... Alright, Dennis. Naamaverillä onko varmaan vähän turvonneena, kun annettiin pikku pusu meidän nyrkillä sille edellisiltana. Toivottavasti se on kunnossa. Been a while. This place used to be my home. Sielläkin on Backman ne postit lapuista tyylin tehty. Aika hieno. Hauska idea. Where is Dennis? He should be in here. Me varmaan nyt sitten samalla ajaudutaan Nikin pöydän ääreen ja me vähän kaivellaan muistiinpanoja sieltä. Tämä varmaan on se Walterin pöytä. Joo. Ei oo mitään minkä kanssa tehdä mitään. Ei voida klikkailla. Tässä on niinku, me tultiin noista ovista. Joku täällä piippaa. Mut minkään asian kanssa me ei voida interactata. No, täällä on jotain. Wow! Fuck! No! What happened? Who? Is that how I got blood on me? Did I? Se mitä mä luulin, että oli vaan, että me lyötiin sitä niinku tohon nenuun ja... Se on tullut... Se on... Kyllä, se sanoo tolleen. Me ollaan nyt jossain meidän Mindplaceissa taas. Mekö tehtiin tämä sille vai joku muu? Tää. Heitti valon mutkasta. Do this, Sam. When you focus, you can think through any problem.
Sam, no, don't Murder. focus on me, Sam. Dennis is a distraction. Mä vaan murderaan sitä katsomalla. Missä se on se, mitä meidän pitää katsoa? Mä en halua tappaa teitä, Denniksiä. Keep going. Tää vaan fokussaa, niin me selvitään tästä. Miten ahistava. Don't give up, Sam. You almost have it. Pikkusen ahistavia nämä tilanteet, missä meidän pitää jotenkin niinku löytää itsemme meidän ajatusten keskeltä. Musta tuntuu, että se olisi liian helppoa, että me oltais tapettu se. Me tullaan vellomaan siinä omassa syyllisyydessä, mutta musta tuntuu, että joku muu saattoi tappaa sen takia, että se näyttäisi meidän syyltä. There must be some clues around. Sam, keep it together. You can solve this. Figure this out before Dennis dies again and the panic overwhelms you. Joo, mä voin tehdä Dennis injury. Chest wound. What kind of weapon did this? Ase. Gunshot. The bullet went clean through. The killer must have Ei been mulla close. ollut mitään Where did the asetta. bullet go? None of these notes are helpful. I should stay focused on where the bullet went. Gunshot. The bullet went clean through. The killer must have been close. Where did the bullet go? Bullet impact. The bullet stopped here. Small caliber like Dennis's gun. I need to find that gun. There's nothing useful in those drawers. Dennis had his gun on him at the wake. The bullet stopped here. Small caliber like Dennis's gun. I need to find that gun. From the angle this was the shooter's position. Was it me? No, it was not me. Screen, holster. His gun is gone. He had it earlier. Where did it go? The shooter used Dennis's gun, but I didn't have it this morning. And how did I get the blood on me? A blood trail leads off. Someone or something moved through it. Me? The blood has been disturbed. By what? Sillä mun paidalla. The blood pooled where Dennis fell, so the body was moved. If I moved it, that's how the blood got on my shirt. I have the complete picture now. Minäkö sen ammuin? Älä. Kyllä se ase tossa, koska miksei se pitäisi sitä tossa pöydällä ulkona siitä sen holsterista, joo. Ja mekö käveltiin tänne? Ihan psykoosissa. Sen nenässä ei ole enää verta. Me vedettiin sitä turpaan. Ja näyttää siltä, että se on koskematon. Voiko sitä oikeasti olla niin, että se on mennyt näin? Mulla on nyt vähän vaikea uskoa tätä. Saanko katsoa ase? Joo, ei tää ei oo. En oo minä. En voi olla minä. Aha. Okei, joku ampui sen. Mitä jos mä vaan eksyin tänne paikalle väärään aikaan ja mä yritin niinku pelastaa sen mun... Jep. Me tultiin tänne ja me näytetään ihan helvetin syylliseltä. Niin, tietysti. Tietenkin. No niin. Klassikko kamaa. Siksi meidän paita oli vedessä. Oh my
Fucking god. Ja mehän ollaan tietysti pääepäilty tässä, koska kuka muksautti Dennisiä baarissa? Kuka löi baarissa? Me ollaan kuses. Me ollaan kuses. The blood on the shirt was Dennis's, but I didn't kill him. I found him dead. Blackout drunk, panicked. I stumbled to my car. Luckily, I ended up back at the hotel and not wrapped around a pole. Now, I know I didn't do it. The police, though, may not feel the same way. I need to search the area. See if I can find out why someone would murder Dennis. Ollaan kuuses, jos me ei pystytä selittämään tätä. I need to find out why Dennis was killed. It may have something to do with Nick. Dennis's computer is still signed in. Seems like a good place to start. Inbox. Dennis's draft. Se oli jättämässä Mary Gardnerille ja Frank Gardnerille. Going to be home very late tonight. Sorry, I need to make an asshole understand how the world really works. I won't be... Okay. Back. And that's... Jota oli tää sama. Joo, ei mitään tossa. Ei antanut meille mitään. Entäs inbox? Nick Waldron. Curiosity. Whatever Nick was looking into seemed big, but he said it fizzled out. Eli Nick on siis vielä kertauksena. Nick on se, joka takia me ollaan täällä. Hän kuoli, se oli se meidän paras kaveri. Sitten mä just tuossa puhuinkin ja epäilikin sitä, että sillä oli joku iso juttu mielessä. Hey Walt, sorry to disappoint you, but I've decided to drop... Dear Nicholas, I hope you had a pleasant trip. You mentioned last week. Big story. Onko mitään edistystä? Sorry to disappoint. I've decided to drop the story. Turned out I got a dead end after all. Okei. Okay. Ei ollut mitään, mutta sitten oli joku urgent. Emails between Nick and Dee. They're talking in codes. Nothing stated clearly. I They didn't didn't think want to risk anyone learning of their meetings. I didn't think I'd hear from you again. If Someone you're willing was to watching. talk, I'm very willing to listen. Kenen kanssa saan keskustella? Puzzle comes together. Dennis was reading everyone's emails. Hyvä He found IT-äijä. out that Lukee Nick hadn't kaikki stopped his sähköpostit. investigation like he'd told Walter. And that Nick was still talking to some informant. Then he decided to tell me. And now he's dead. Sitä sen piti I need to sanoa look siellä through mulle. any notes Nick left in his office and check Walter's computer. They have to have something for me to go on. Okei, palaset alkaa loksahtelemaan paikoilleen. Sitten se yritti Must sanoa have mulle left siellä. some notes behind somewhere. Walter also might have something on Nick's work. I should look around. Onks tää Nickin pöytä? Oh. Siellä on PIN-koodi. Family The photo. only thing she cared about then was looking at bugs and drawing them. Missing Nick's laptop. computer is missing. He took it home to work or stolen. Muistoks. Put down, leave it, take it. Mä otan se itselleni. Nick wouldn't mind if I kept this for old time's sake. Varastetaan tosta. Toivottavasti se ei backfire. Siellä on joku note. I left you some pepperoni rolls in the fridge. Maistus joku tommonen. Täällä mitään muuta. Sitten oli toi laatikko. Too easy to access, wouldn't keep anything important in them. Täällä on joku tämmönen. Postit-lappuja. Valid question. Still not sure. What would you say you do here? En mitään. Valid question. Töissä ollaan kakalla. Still not Maksetulla sure. ajalla. Taken video They soon. don't even work here anymore. Someone should really clean up this board. 23.41. Don't forget. Nick's Miksi? handwriting. Always paranoid about forgetting things. Tässä 23.41 on se koodi tuohon alas. Voiko se olla? Ei kai se vaan ole. Oh.
code I could get in here. 2341. Kodi on varmaan piilotettu jotenkin tosi näkyvälle, että se pitäisi vaan osata kräkätä. Tuntuu, että mä en löytänyt tosta mitään. Täällä on joku päiväkirja. Hetköneen. I don't want no lunchbox friends. Danger 3121. No sehän se. 4 digits. Wonder if that's the new code for the archives. 2314. Ei toi on 3121. Joo, ei siinä ollutkaan nelosta. Näytti vähän neloselta. Sehän on se. 3121. If I had the code I could get in here. Mulla on koodi, mä painan väärin. 3121. Thanks, Bug. Your obsessive snooping pays off. Nick always kept extensive records of his work. He was almost obsessive. Eli tää löytyy kaikki, mitä tarvii. How could there be so little information regarding his last investigation? Nick was looking into the impact the closure of the mine had on Basswood. Unemployment, eli työttömyys, raketoi, kun kaivos meni kiinni. Se on normaalia. On the rebound, numbers looking good. Siitä palataan pikkuhiljaa, uusia töitä. Need more data points, ei mitään erikoista. Name of passenger Nick Waldron, West Virginia. Juna 254. Nick was traveling all over. Train tickets, hotel bills, out of state even. He was tracking something, or someone. Nick had a contact. Same name as in the email. He was onto something big. 8 p.m. with D Twitchy. Might have something useful. Second meeting with D. This is actually something, assuming he's not full of crap. Always wants to meet in spooky spots. Maybe he's seen too many movies. 10 a.m. with D. Had to buy him breakfast. Seems nervous. Thought I'd lost him. Glad he's open to talking again. Kuka D. What Nick was looking into was something big and dangerous. It's why he was so careful. Meillä on yli päivä tai 2 aikaa selvittää tämä asia. Nyt on viikonloppu. Could be worth checking his office. No, viikonloppu jengi tulee töihin. Tuolla on ruumis. Jos tästä tulee melkoinen scoop. Pikkukylässä tapahtuu. Okei, mitäs Walter eli päätoimittaja Pomo? Minkäs tyyppistä salasanaa laitetaan tähän YKK:neen? Might be something around here that hints at Walter's password. My heart's desire. It could mean a person, but also a place. If I ever go looking for my heart's desire. Walter was never tech savvy. He just uses words that mean something to him. There's a good chance there's a clue in his office. Liittyy varmaankin kirjaan. Kissan nimi ja syntymävuosi. Hyvä ehdotus. He loves all his first editions, but Alice in Wonderland always came out on top. Wouldn't be surprised if that was his password. Täällä okei, me päästään tätä katsoa. Photo of a desk. She used to be the office administrator ages ago. Toi ei sano mitään. A photo Walter took of his first desk on his first day of work. Nick inherited it. Just reminders. Nothing that could be used as a password. Ei ollut mitään. Walterin lemppari artikkeli. Walter had this article framed after he saw the boost in traffic the Haven got. Basswood is his blood and soul. Wouldn't surprise me if he said it as his password. Basswood. Mitä jos on
Mitä jos se on? Kokeilla. Where my heart is ja niin poispäin. Kokeillaan sitä Basewoodia. And I'm in. Let's see what secrets you got in here, Walter. Katsotaan. Inbox. Bess, I wanted to extend my greatest thanks again for your help, scholar, and say it looks like I was worried unnecessarily. Hey, hon, here's the report on Nick's crash. You haven't asked for one of these in a while. Nothing all that interesting in here, just another sad day by the roadside. Nickin joku onnettomuusraportti. Mostly standard so far. By the book. I see why Walter wasn't worried. Nicholas Waldron, vehicle. Car found against tree surrounded. A tree surrounded by debris. Fire started. Okei, se on syttynyt tuleen, kun se on törmännyt. Ja se on palannut sille, että Nicholas, eli Nick on ollut siellä. Tiessä on ollut merkkejä siitä, että se on todennäköisesti yrittänyt väistää eläintä ja lähtenyt tieltä, ajanut ulos tieltä kovassa vauhdissa. Wait, that doesn't make sense. Nick would never drive without his seatbelt on. And he always kept his window open. Airbagit jysäyttänyt, mutta vyötä ei ollut. Ikkunat oli auki. Koski todennäköisesti ollut humalassa ja unohti vyön. Tuli poltti pienen alueen auton ympärillä, mutta ei levinnyt. Ei ole tiedossa, että oliko kuski hengissä, kun törmäys tapahtui. Mutta jos oli, niin ei ainakaan selvinnyt tulesta. Pieni alue auton ympärillä. Mitä jos? Mitä jos? The car really burned, though that's very uncommon in most crashes. So, Walter got the police report from Bess. Nick was supposedly drunk at the wheel, which doesn't sound like him. And his seatbelt was off and his windows up, which both sound very wrong. Walter seemed to buy it, but I don't know if I do. What next? So, did you come to the logical conclusion to this mess we're in? Just a hint. We should get out of town immediately. Nick yritti kertoa mulle jotakin, koska se soitti mulle ennen kuin se kuoli. Musta tuntuu, että se yritti kertoa mulle jotain, koska me tiedetään se, että se yritti soittaa mulle päivään, kun se kuoli. Tiesi jotain. Dennis tried to talk to me about Nick, and that's what got him killed. Ja exactly. Dennis Like I said, yritti you puhua. should get out of town. And the details of Nick's death, it doesn't sound like him. 2 years is a long time, Sam. He may have changed more than you know. Changed decade-long habits. Sä et ole järkevä. They need to go to the crash site. Just remember, if you're right... Sam? Oh. What's happening? Dennis. That's Oh Dennis. no. What happened? No, Is he- no, no. Is Listen he? to me. No. Trust me. It's not me. Sun täytyy luottaa muhun. Dennis on kuollut. No sen se varmaan näki. Ehkä mä en sano sitä, mikä on itsestään selvää. Kaikki nähtiin, Dennis on kuollut. I didn't kill him. You need to trust me. Joo, sun täytyy luottaa muhun. You need to be here with me and listen to what I have to say. Oh my God, no! It's how could this happen? He died last night. Hours ago. Not much we can do right now. He asked me to meet him here after, but I was so drunk I arrived late. And the person that actually showed up killed him. Your bloody shirt was clearly from this. That means you were here yesterday. It Niin, me links oltais you voitu to olla the crime kertoma- scene. And you've been running around town all morning asking about Dennis. It won't look good. We need to call the police. They'll think I killed him. I thought I did at first. I have no alibi. This is not about you. Dennis Rip. had a family. They have to know what happened. Rip. It's the right thing to do. Do you want Walter to find his body come Monday? She has a point. Someone is gonna find him eventually.
Involving the police would only slow us down. I'll be more Anna efficient mulle on my own. päivä aikaa selvittää tätä jotain. Efficient and possibly friendless. You've already trusted Anna once. I suggest you keep on that road. Call the cops, leave right away. Kumpi. Otetaanko me pollarit vai lähdetäänkö menemään? Ei ne pollarit, ne vaan siis tulee pidättämään, mutta se tulee olemaan hidaste. Tulee olemaan hidaste ja me ei voida tehdä sille mitään, joten me lähdetään menemään. Anna, no. They'll want to interrogate me and we'll never find out who did this. What's wrong with you? How could you be so cold? We can't make him not dead. What we do now will decide if we can find out what really happened. Trust me. I'm not comfortable with this. But Aika helppo sut on puhua. Toi anna vähän nyt helppo. Also, I think miten se ei whoever vastustele did this yhtään might be enempää? linked to Nick's accident. this is about Nick? The crash? I'm going to the crash site to confirm my suspicions. Sam, I'm not sure this is a good idea, going on your own like that. Toi Anna on mun mielestä vähän nyt epäaito hahmo. Kuka on tolleen? Tuommoisessa tilanteessa. This is fake. Mut mä en halua sotkea sitä kyllä tähän, koska se ei ehkä ansaitse tätä. Mä pärjään yksin, anna mun yksin tehdä tää. Tuntuu, että me sotketaan toi Anna vaan ongelmiin. Sekin on siis toimittaja ja muuta niin. I can manage it on my own. Don't worry. You'll be safer if you stay in town. If you don't keep me in the loop on what you find, I'm gonna be pissed. I promise you'll be in the loop. I'll call you soon. Wow. Lähdetään selvittämään, että mitä hiivattia tapahtui. Mutta se, mitä tapahtui, toivottavasti selviää meille sitten ensi kerralla. Täällä koiratkin on ihan hädissä. Kuka tappoi Dennisin? Kuka tappoi Nickin? Lähdetään ottaa sitten selvää ensi kerralla.